Tjeena! Se on uusi vuosi ja uudet kujeet. Viime vuonna me tehtiin vähän samantyyppinen video, eli asetettiin Mondaylle tavoitteita vuodelle, ja vaikkei me ihan jokaista saavutettukaan, niin ne motivoi meitä tosi paljon vuoden aikana, joten eiköhän me tehdä sama juttu tänäkin vuonna. Tästä seuraa siis Mondayn tavoitteet vuodelle 2017. Me tässä aiemmin palaveerattiin Pyryn kanssa ja nyt meillä on kiteytettynä 3 bullettiin, mitkä meidän tavoitteet on tälle vuodelle. Ja vaikka tavoitteet ei aina toteudu, niin se, että sanoo ne ääneen, niin se steppi, että ne oikeasti tapahtuu, on paljon pienempi. Joten Pyry, sulla on siellä koneella noin meidän tavoitteet, tsekataan ne ja listataan ne. Joo, kuulostaa kauhean virallisesti, että mä pidettiin tämmönen tavoitepalaveri, mutta niin me tavallaan pidettiinkin. Jep. Mut me tultiin siihen tulokseen, että Mondayn tavoitteet olisi talouslukujen paljon tarkempi seuranta aiemmista vuosista oppineena. Tultiin semmoiseen tulokseen. Sitten Mondayn tunnettuuden lisääminen blogin kautta ja mitä ikinä muita mekanismeja siihen keksitäänkään. Ja sitten kolmantena se, mikä meillä on ollut tavallaan niin alun perinkin jo fiiliksenä, että voisi tehdä, mutta se on jäänyt vähän vähemmälle tässä aiempina vuosina, on Mondayn omat projektit ja niistä kertominen vaikka blogissa tai... Onko sulla heittää joku projekti, että mitä se voisi olla? No itse asiassa mä oon nyt tekemässä semmoista kasvojen tunnistussoftaa, ja nyt kun mä sanon tämän ääneen, niin sitten te tiedätte, että mä oon tekemässä sitä, mä joko feilaan tai sitten mä onnistun siinä, mutta mä nyt ainakin sen lopputuloksen tuun joka tapauksessa kertomaan, oli se sitten kumpi tahansa, niin tässä blogissa. Sitten meillä on vielä meidän omatkin tavoitteet. No ehkä mulla ainakin ne on hyvin työelämäkeskeiset tavoitteet, mulla on sitten henkilökohtaiset tavoitteet erikseen. Mutta... Noniin, no mut hypätään sun tavoitteisiin. Mä poistun tästä, niin sä saat... Okei. Mä pitkään mietin, että mitkä mun 3 tavoitebullettia olis. Ja mä tulin sitten siihen tulokseen, että ne oikeastaan ne mitkä mä oon kiinnostanut jo viime vuoden loppupuoliskon eniten. Ja ne ois opin lisää yritysten toimintatavoista ja muusta meiningistä niin kuin yritysten ympärillä. Ja se, miten mä ajattelin tehdä se on totta kai Mondayn kautta, koska tää on se arkipäivä, mutta myös juttelemalla eri ihmisten kanssa ja lukemalla kirjoja aiheesta. Tää on super kiinnostavaa niin kuin ihan yleissivistyksenkin kannalta, mutta myös sen takia, että tässä itsekin on yritystä pyörittämässä. Sitten seuraava tavoite on, minkä mä itse asiassa aloitin vähän niin kuin viime vuonna, on ohjelmointikieli Scalan opiskelu. Sitä mä yritän tehdä mahdollisimman paljon ja aina kun mahdollista, niin keksiä jotain pikkuprojekteja, mitä mä sillä teen. Sitten mun 3. tavoite on myöskin teknologinen tavoite. Mä haluaisin oppia 2 muuta, siis Scalan lisäksi 2 muuta teknologista asiaa. Oli ne sitten ohjelmointikonsepteja tai muita tekniikoita tai kirjastoja, mutta vähintään 2 asiaa mä haluaisin näiden lisäksi oppia. Katsotaan toivon mukaan enemmänkin, mutta ainakin nää. Nyt mä päästän Samuelin kertomaan vähän sen tavoitteista. Yes. Me menen tuonne taka-alalle itse. Meikö sä tälleen sujuvasti? Joo. Mun 3 tavoitetta on ensimmäinen lukea enemmän. Viimeiset 5 vuotta niin on kyllä tullut todella huonosti luettua. Ehkä yhteensä joku 5 kirjaa viimeisen 5 vuoden aikana. Joten tälle vuodelle ainakin 5 kirjaa. Katsotaan miten toi käy, toi on aika paha. Toinen asia. Mä haluaisin opettaa kautta luennoida enemmän. Viime vuonna mä olin Arcada-nimisessä koulussa pitämässä luennon ja se oli mun mielestä tosi hauskaa, joten mä haluaisin ehdottomasti sitä tehdä enemmän. 3. asia. Mä haluaisin ottaa haltuun jonkun JavaScript-frameworkin ja Pyry suositteli Reactia ja itse asiassa Monday.fi on tehty Reactilla ja mä oon vähän sitä päässyt kokeilemaan, mutta mä en oo mikään varsinainen React-taituri, joten mulla olisi tää vuosi aikaa nyt opetella tää React. Onks tää React teidän mielestä järkevä päätös? Kirjoittakaa tonne alas kommenttiin, että olisiko se mieluummin vaikka Angular. En tiedä, te tiedätte paremmin. Nyt ne on sit sanottu, joten näiden eteen täytyy nyt tehdä töitä. Kyllä, näin. Osa niistä on aika abstrakteja niinku, tavoitteita, mutta eiköhän me niistä joku koonti saada loppuvuodesta tehtyä anyway. Jes, nyt on hyvä fiilis ja hyvä lähteä tähän uuteen vuoteen. Ja oikein hyvää uutta vuotta muuten kaikille.
Joo, hyvää uutta vuotta 2017. Nähdään ensi jaksossa. Moro! Kiitos kun katsoit. Moikka!